seuraamaan. Tule nyt tänne vaan, et sä mihinkään karkuun pääse. Tää oli tää meidän vapaaehtoinen, joka me otettiin mukaan. Mä en ollut vapaaehtoinen, kun pakotettiin. Ha! Itse sanoit, että tulen mielelläni. Elikkä tervetuloa seuraamaan Vedetään Animesta. Eli me enemmänkin ehkä laitettiin siihen se Animesta, koska... Koska Animecon. Mut siis juju on se, että me ollaan tullut tänne teille improamaan. Ja kaikki, jotka muut haluavat tulla näihin juttuihin mukaan, niin sitten kättä ylös, kun pyydetään vapaaehtoisia. Me otetaan sellainen yleensä lavalle sellainen, oisko 4-8 tai joku. 8 on aika paljon, niin ihan sellainen jees, riippuu vähän. Riippuu sit niinku siitä itse jutusta, mitä me vedetään. Mut me näytetään teille nyt ensimmäiseksi sellainen, tai aloitetaan sellaisesta pelistä kuin Stop. Nimi on myös Freeze Tag. Meillä ei muuten ole headsettejä. Et jos ette kuule, niin kertokaa, niin sitten ruvetaan huutaa. Koska me ei voida vetää improa näin kädessä. Miettikää kuinka awkward tää on. Hei. Hei. Käyksä usein täällä? No itse asiassa joka vuosi. Okei. Mutta siis joo, mä otan nyt esimerkki tästä. Stoppia. Joo. Joku asento nyt Helalle vai? Voitte antaa meille myös kohtauksen nimen tai jotain. Niin. Joku idea, sana. Konijonos. Sitten mulle vaikka joku random asento. Okay. No niin, eli juju on se, että me aloitetaan kohtaus näistä ideoista. Ja sit meidän vapaaehtoinen antaa täältä sitten, kun hän keksii, miten hän jatkaisi tätä asiaa, niin sanoo stop. Sitten hän tulee, me jäädetään siihen asentoon. Voidaan olla vaikka sillä. Ja sit se näpäyttää jompaa kumpaa meistä niinku olkapäälle, että sinä menet vaikka sitten pois. Joo, mä menen tosta pois. Ja sit meidän vapaaehtoinen on tullut tuohon tilalle samaan asentoon. Ja aloittaa täysin uuden kohtauksen. Ymmärsikö kaikki? Ja ei ehkä ymmärtänyt, niin ymmärtää varmaan sit jossain kohtaa. Mutta joo, aloitetaan. Konijono. Sään tarjoaa Jesukon. Sataa. Taas. Tervehdi aurinkoa. Täällä ei ole aurinkoa. Stop! Ja kun katsotte tuonne, näette meidän upean uuden kontapahtumapaikkamme. Kyllä, se on keskiaikainen linna. Tää on aika hyvä. Tää on... Kyllä, Saksassa on tuotu. Pala. Joo, tää on kyllä... Kyllä, aina talvi. Varaa tähän kyllä nyt tänä vuonna. Stop! Eli sun idea on niinku se, että me hypätään niinku tuohon altaaseen ja sit meidän pitäisi niinku pyöriä siinä ympäri ja laulaa makareenaa. Kato nyt, eiks oo ihan satana hyvä idea? Mieti nyt, kun me vedetään tossa altaassa ja laitetaan makareenaa, niin eiks? Joo, mut mä en ymmärrä siitä, että miten me saadaan tää allas niinku sinne lavalle sit kun meillä on se esitysvisa. Vai ajattelin, Meillä on cosplay-mammoja! Yleensä saa tulla messiin sitten. Tästä alkaen yleisöstä ruveta huutaa stoppia. Ja tulla mukaan. Mä oon pahoillani. Pysy paikalla, se vähän repeilee, että paheisiin tilannetta. Ei, mä saan sen korjattua, mulla on täällä jossain Jesari. Meillä on pikkuhetki. mulla olisi ollut niinku tuolla laukus ihan se... Mä tiedän mitä mä teen, mä oon sovaa. No niin poika, aletaan vetää viivaa tästä lähtien, no niin! Sinäkin vetää, tässä! Muistakaa! Ei Huutakaa! 16 on lapsia. Huutakaa kovaa myös se stop! Get on it, bro! Mä en oo tehnyt mitään! Mä halusin saada vaan kauniita poikia! Mä en oo tehnyt mitään! No!
Nouse ylös, eikä jumalauta! Mitä sä teet? Ei täällä saa olla alkku. Mitä sä luulet? Missä näissä ollaan? Stop niin! Se oli rankka ilta, mut me tehtiin sen. Kaljantaista! Ei perhana, mä luulin, että on sunnuntai. Ei tässä on vielä koko viikonloppu edessä. On teidän kiva, että autat mua, että puhuisin sen lavalta sen isityksen aikana, mutta siis minkä takia me ollaan menossa siis tonne parkkipaikalle tonne pakettiautoon eikä siitä Mulla on tarkkia siellä. Kokustaks. Mennään pois tuolta! Me kerrottiin tää sulle infossa! Minä niitä luen! Tämän takia mä oon pelissä täällä! Teitä senpai! Sä oot siinä aina! Jos menee hetki, pysykää siinä asennossa. Ilmeisesti pitää kopioida! Ja sen takia sinun tulisi valjata Jeesus elämään. Olen löytänyt animen jumalan. Olen löytänyt Haikyun Jeesuksen. Tulisitko miehekseni? Kello. Anteeksi herra, mutta se sanottiin ei vaan tule koronaa. Ei meillä ole täällä edes koronaa. Aika hevosta. Ootas mä kysyn kokkia, se ei ole hevosta, meillä on moni. Stop. Stop. Huutakaa tosi kovaa, tänne ei kuule hirveän hyvin täällä lavalla. Voit sä auttaa mut pois täältä? Mä en tiedä missä mä oon. Saisko ne valot päälle? Stop! Mä tiedän kyllä. 2 päivää koniin, sun kossi hajos, perukkeet tullu, siis toinen väärä värinen, ja selvitään tästä kyllä. Me selvitään. Me soitamme kaverille. Ei me selvitä! Mulle ei edes oo kavereita! Asento. Pitää ottaa kokeilla. Ja sitten otit samanlaisen puvun kuin mä. Tämä on aivan eri hahmo. Niin varmaan. Mikä toi on muka? Toi on kevätversio, tää on talviversio. Ihan sama, me sovittiin, että saat sen oson. Stop! Jos katsot tuonne päin, näet siellä, että siellä on paljon jyrkkiä patonkeja, en tiedä mitä ne siellä tekee. Jotain siellä höyryää, tuolla on niitä litteinä meloneita. Vielä tää opeta. Kuka huus? Anna palaa. Et sinä huuda stop, jos sinä et ole tulossa tänne. Huutaja lavalle. Allekirjoittanut tätä paperia. Holy shit, I'm tripping balls. I know there are dragons everywhere. Look at the double rainbow. Wow, triple rainbow. Guys, stop.
muuta. Kaikki haluaa laulun. Kaikki haluaa laulun. En mä tiedä. Se on joku legendaarinen Pokemon tai jotain. Jos joku pelataan Pokemon Gota, niin please älä. Mä en halua tietää, mä oon just kompastumassa Pikachuun tai jotain muuta vastaavaa. Mä mieluummin jätän tämän tietämättä. Mä näin jo jonkun aika sellaisen kuvan tästä pelissä. Ei. Toimiiko sun mikki? Toimii. Mentäisikö sit sitä, jos sinä olet, minä olen? Hyvätkö nyt muuta mennään vaan? Nää vaan. Mä voin soittaa tän pelistä. Loistavaa. Jos sinä olet, niin minä olen on impron nimi, joka tunnetaan myös nimeltä... Ja tottakin. Allu, hei! Kiitos! Lock the door. Check Joo. the gate. Tunnetaan myös siis nimellä, jos minä olen puu. Ja tää siis minä olen puu alkaa siitä, että yleensä se on aloitus silleen minä olen puu. Ja sit seuraava on tullut siihen. Jos sinä olet puu, niin minä olen lehti, joka roikkuu siitä puusta. Niin tätä mennään eteenpäin aika pitkälle. Joskus päästään tosi mielenkiintoisiin asioihin. Voitais kuinka mä kielän leikin silleen, että osaa saman tien. Voitais ottaa 2 tai 3 siihen saman tien, kun meitä on vaan 3. Sä et ollut lavalla hirveästi, ota sinä. Sä et päässyt äsken, tuu sinäkin. Sit vielä 1. Joku, joka ei ole vielä ollut lavalla. Sieltä. Tulkaa kaikki pikselit. Ja 1 on yes. Weird crossovers. Mun psyyke ei ehkä kestä tätä, mutta ehkä joo. Mikä psyyke? No on sama väri siitä, tykkään sus. Niin, no ottaa huomioon se eilisiltaisen, niin ehkä ei mikään. Minä tatut tänne. Joudun jatkoksi seuraavaksi. Mä oon silleen hinata äsken haikkiu, mut ei. Mäkin olin silleen niinku Mä voin aloittaa. Minä olen puu. Minä olen toukka, joka on puussa. Minä olen lintu, joka syö toukan. Minä olen kissa, joka tavoittelee lintua. Minä olen sieni, joka on sen puun juurella. Minä olen ihminen, joka valokuvaa tätä. Laita vielä ansaa. Mikäs hetki? Sitten taas 2. 2 tai 3. Sieltä 1, sieltä 1, sieltä 1. Yes. Minä olen roskapönttö. Meillä on jo ihminen, joka valokuvaa. Viimeinen jää. Meillä on ihminen, joka valokuvaa roskapönttö. Roskapönttö. Minä olen muppetti, joka asuu siinä roskapöntössä. Minä olen muppetin se tyyppi, joka käyttää sitä. Minä olen autopompaaja. Minä olen Mr. Broad. Ja Ville jää oikein lavalle. Joosko, saa tulla uudestaankin, jos haluu. Jos ei tuu 1, 2. Juu ihmeessä. Sit kun ei tule enää vapaaehtoisesti, vaan ruvetaan osoittamaan, että sinne tuu lavalle. Varokaa. Meillä ei ole sääliä. No mercy. Miksi sä tarvitset tehdä tästä hommaa tähän? Meitä on itse aika paljon. Joo. Joo, meillä on... Kuka sä olitkaan? Vai keksitäänkö sille joku uusi? Keksipä uusi. Mikä olet? Sama asento kuitenkin. Minä olen... Mario. Sen takia me tehdään Minä olen sitä. Mario. Minä olen Mario Luikin maahan pudonnut subve. Minä olen Power of Sieni. Minä olen ihminen, joka trippaa sienistä.
2. Kuka ei vielä ole lavalla? Siellä on 2 vierekkäistä, ottakaa vierekkäiset. Kaverit, tulkaa tänne. Ystäväni. Ystäviin uskominen. Luottaminen. Heta turva kiinni. Heta ei. Heta joo. Heta ei. Kyllä. Okei. Viimeinen jää meillä laatikko, mikä on keskellä. Sä voit keksiä mikä sä Tadaa! Sama asento, mut keksi uusi. Mikä sä oot? Mä oon Solid Snake, joka on laatikossa. Jotenkin arvasin, että tää tulee. Minä olen erittäin suspicious vartija. Mä oon sen erittäin suspicious vartija sidekick. Mä oon katuolamppu. Kukka jää. Tule. Otetaan vielä 2 kertaa ainakin. Meppä kukka keskelle. Tää on tosi hauska, kun mun teatterin kuvustaa nimen Kukka. Tus! Sieltä! Kuka molemmat? Ei, tuppa vaan toinen, kun sä oot ollut paljon lavalla. Täällä on ihmisiä, jotka ei oo vielä ollut lavalla. Tuu sieltä Kairi. Sori Sara, et pääse tällä kertaa. Kukka! Sinä olet... Kukka vai? Meillä on kukka. Mä haistan jo mihin tää on menossa. Haista kukka. Olen lapsi, joka on tippunut Underworldiin. Mä oon hyvin huolestunut ja itkevä haamu. Olen haamun omatunto. Minä olen haamu Kyynel. Mä oon se mitään välittämätön luurako. Mitään välittämätön luurako. Viimeinen varmaankin. Joo, vielä viimeinen. Kuka ei ole vielä päässyt? Siellä oli. Kuka ei ole ollut vielä lavalla? Tai siis seuraavat ihmiset, jotka on jo ollut lavalla. Siellä olikin 2. Sitten vielä 3. Kaikki en voi ottaa. Otetaan se sininen täältä. Miksi tää pätkii? Sori, ensi kertaa sit. Tää sensuroi mua. Tulkaa tänne päin. Meillä on mitään välittämätön luuranko lavalla. Mä voin myös vaihtaa sen, jos se vaikuttaa vaikealta. Repikää siitä huumoria. Ideoita? Ei vitti sun teille uudestaan. Patsas! Minä olen korealaisen poikapädin jäsen. Joo! Sä olet pani! Jotenkin arvasin. Mä oon se rumpali. Mä oon korealaisen poikapädin tuottaja, joka laskee voittajaa. Mä oon se manageri. Mä oon musiikkivideon kuvaaja. Miten pari pääs videoon? Ei koskaan päällä. Ruvetaan seuraamaan. Jos meillä jää aikaa, me voidaan ottaa taas lempileikkejä uudestaan. Onko me vielä hatusta? Kuka haluaa me onnetar? Tai onnekas. Tai joku. Tule ihmeessä. Ei, tuolla on eka kyllä. Missä? Tuo pieni käsituola. Meillä oli ensimmäinen tuolla. Sori. Sieltä on. Me voidaan vaihtaa mun jossain välissä. Voidaan vaihtaa. Tähän me itse asiassa voitais käyttää mikkejä, kun näistä tulee lauseita. Jos tulee. Tai mä mietin, että kun me ollaan sen verran kova ääni, jos tää meidän onnetar käyttää vaan mikkiä. Me voidaan kaikki käyttää mikkejä, jos tästä tulee. Pikku mitä tuolta tulee. Mitä Kettu sanoo? Lisää info. Me voidaan käyttää mikkejä, kun me voidaan vaan kierrättää. Mennään yli. Ollaan rivissä. Vasen käsi osoittia. Jip. En mä tiedä. Se oli hyvä idea. Kettu on masentunut, Kettu ei sano yhtään mitään. Ei pysy, ei pysy.
Innosta kaveriasi katsomaan eniten vihaamasi anime. Malvo, ole hyvä tulla tänne. Siis sä haluut katsoa Friin. Haluat katsoa Friin. Haluat myös katsoa Haikyyn. Niin siis oliks se minun vihaamani vai tuon vihaama? Sinun vihaama. Ai jaa, no sit meni väärin. Ei se haittaa, se menee näinkin päin. Mitä sun puolesta on mut? Anna mennä. Noniin. Sano sen vähäpuheiset miehet mitään. Sano Se on free. Ai, mulle tarvitsee esitellä sitä tuolla. Anna mä painostan sut. Anna, ei Allu. Mä tiedän, että sä oot nähnyt sen jo. Mikä? Anna. Mulla on se anime, jossa on todella kauniit hahmon kehitykset ja kaunein juominen, mitä olen ikinä katsonut. Mä pelkään jo mitä sä ehdotat. Katso Boku no Pico. Nähty jo! Hyvä, tunnistit. Ei siinä mitään tunnustettavaa. Kerro vielä seuraava. Me voidaan vaihtaa onnea. Pahikset hyviksi. Okei. I will save the child! Ai se putos. Minä taistelen tätä vastaan entiset bestikseni. Ohjeesi, jossa käännetään tuhosen peiliin, kun navantas toisiin päin, ei yhä tuhosen. Missä vitussa mun lattia on? Anteeksi. Kissa! Kissa! Irti! Irti! Ei se voi olla! Hyi! Meillä on impro-paja tulossa. Meillä ei ole mitään suunnitelmaa. Me on puhuttu toiselle 2 viikkoon ja se on huomenna. Tätä menee. Onhan mä annoin sulle ohjeet 12 yöllä. Se oli tämän päivän puolella. Seuraava. Vaihetaanko onneta tässä salissa itse asiassa? Täällä oli muitakin halukkaita. Joo, ja me voidaan ottaa meidän lisäksi tänne niinku muutama ihminen. Joo, otapa sinä onneta, kun sä haluaisit olla onneta. Kuka haluaa tulla tekemään meidän kanssa? Herra Jumala. Ne oli hirveästi innokkaita. Sellaisia, jotka sieltä tulet äällä tänne. Se on tuolla vihreän hiukset, kun sä näytät sun housuissa jostain hameessa, jostain mikä sä ootkaan. Se näyttää vielä kirskalla. Ota ihmeessä. Sininen vielä, tänne näin. Onko kaikki? On. Otetaan 2 kierrosta, että vaihdetaan taas ihmisiä. Paitsi onnetaan, jos se menee, sitä vaihtaa. Kierretään liikkeen. Jos sä et osaa lukea, niin mä voin tulla Mitä muuta lonkeroilla voi tehdä animessa? Mitä niin voi tehdä muuta? Mitä muuta? Voi antaa sulle hieronnan. Musta tuntuu, että niillä ei ole koskaan ollut hirveästi mitään muuta vaihtoehtoa kuin tehdä näin. Ai fiilia. Niillä voi huijata korttipelissä. Kissu jää välissä. Voi ihan sitä, ei tarvitse tehdä vuorotellen, voi ihan vaan sitten kun tulee ideani. Niillä imukupeilla voi varmaan ottaa ihraa vähän pois täältä. Miltä voi ihmiset korjaa TV? Mä oon nähnyt käyn kerran tapahtumaan. Kerro. Mulla on yksi visio siihen, mitä lonkerolla voi tehdä animessa. No sä oot lavalla, sori. Niin. Voit kertoa mulle ohjelman jälkeen, mutta Okei. me voidaan toteuttaa tai jotenkin. Myöhemmässä vaiheessa. En mä ottaa sori. Tää on lapsia, että kaikki ei voi ottaa. Sori. Miekka miehestä, mutta ei ninjasta. Elikkä luultavimmin asioita, joita voit sanoa miekkamiehestä, mutta et ninjasta. Joku ei oikein ymmärtänyt sitä mun ideaa. Ja se haikkaa sun ihan hyvä. Sit jos on idea, niin sit voi mennä lavalle.
tulee se niinku kohde. Siis asioita, joita voit sanoa miekkamiehestä, mutta et ninjasta. No kyllä on näyttävä miekka. No ainakin tuo miekka on terävä. Ai sä osaat käsitellä niitä oikein kolmikappaleen. Ole hiljaa. Ja sä toi aurinko vähän niinku heijastaa liikaa silmiin tuossa. Just saying. Vaihdetaan ihmisiä 2 vierasta meni. Menkää yleisöihmiset takaisin. Mä otan lisää yleisöihmisiä. Sieltä tulee ihmeessä. Pitkien. 2 kättä ylhäällä sieltä. Sieltä! Tulkaa nyt! Ei mä nähnyt teitä. Anteeksi, tulkaa. Oisko siinä kohta? Yes! Saadaan täältä ihmisiä lavalle. No niin, kerro kaverille tietokoneen sivuhistoria. Haluatko sen tylsän version vai haluatko sen, mistä sun aivot sulaa? Mulla ei oo enää aivoja eilisen välinen illan jälkeen. No jos sä haluat söpöyskohtauksena, anna hyvää katsoa noita listoja, mutta on varovainen, sieltä tulee ihan mitä tahansa vastaan mulle. Niin tarkoitit sitä poistettua vai sitä niin nykyistä historiaa? Älä huoli, mä en oo murhaaja. Mä vaan kirjoitan fikkejä. Siellä on koulujuttuja. Sitten siellä on koulujuttuja. Missä sä oot koulussa? Mitä nää kielon myrkytysoireet on? Se on mun sivuhistoriassa ollut kielon myrkytysoireet. Jatkoa vitsi mun pakeneminen. Mietin, kun tänään Alluissa on lähtenyt niin monta kertaa. Mitä Allu? Joo, nää on vaan kossireferenssejä, tiiätsä? Joo, ei tarvitse pelätä. Tää on vaan ihan puhtaasta mielenkiinnosta ja tutkimuksellisesta kiinnostuksesta tätä kohtaa. Älä tuomitse mua. Siis, tämähän on siis nykyisin ihan normaalia siis miesten välistä ystävyyttä. Mä vannon, siinä on kirjoitusvirhe. Mä en usko sua! Pitäisikö me ottaa tätä? Joo. Seuraavia näitä ihmisiä. Viimeinen kenties. Voidaan ottaa sitten vielä uuden. Voidaan ottaa nyt lopuksi uudestaan lempipelejä, jos ihmiset haluaa. Asioita, mitä et voi sanoa vankilan suihkussa. Sun lapsi täällä. Saippua kun tosi. Lapset ei ymmärrä, voi heti. Älkää huoliko lapset. Kyllä te ymmärrätte joskus. Kunhan ette joudu vankilaan, että ymmärrätte sen. Älkää tekemistä. Don't go to jail. Täällä on varmaan vähän huono paikka muuttuu kissasta ihmiseksi. Täällä on ihan hyvä akustiikka. Onko sä ihan varma, että toi huumetuisku ei oo sun? Mitä sä tarkoitat nää mun bikinit ja kielet tässä mun miesropan päällä? Ai miten niin sä et käytä vartaloöljyä? Tarkistaisitko mun kanssa, että vetääkö varmasti toi lattiaviemäri? Et sä käytäkään tätä Eloveeran kosteusvoidetta. Kaikki mennyt jo. Allu, sä et pääse tästä eroon. Kuka kutsuu vanhempia suihkuun? Mitä toi valkoinen juttu on tossa lattialla? Ai mulla lapset! Tervetuloa! Viittisitkö kammata mun pidetykset? Eikö se oli siinä? Vaihdetaan taas kokonaan. Mitä vaihdetaan leikkiin? Jee! Sä pääset ehkä seuraavalla kerralla.
Älä masennu siihen. Se alkaa murtua tuolla pikkuhiljaa. Mikä me seuraava? Paljon kysymyksiä. Vedetään kamoista! Okei, vedetään kamoista. Ettekö meille kamoja? Roppeilavalle, kiitos. Rock! Wow. Mikä kuljetus? Tuokaa kauniisti, älkää heitte! Me kohdellaan näitä kaikkia nätisti ja rakkaudella. Tai Mirri lähtee. Otetaan hatut vasta sitten toiseen leikkiin. No ei nyt ehkä silleen, jos me nyt näistäkin tehdään, sit mennään perään. Okei, voidaan ottaa siis pidetään hatuista seuraava. Siinä on kunnon proppi. Vai tehdäänkö me nyt ensin se, että vaan palkataan täältä se yhteen? Tässä on... Mä jo unohdin, että mä oon Kingdom-haasissakin esiintyneen, jos mitään. Meillä on sateenkaaria lattialla. Pride meni viime viikolla. Pride ei mene koskaan. Olen aina ylpeillä. Wow, meillä on tällainenkin. Vedetään kamoista. No sitten tarvitaan näistä vaan tasolta 2. Me vedetään nyt näistä kaikista. Mä oletin, että me ollaan menossa tekemässä deittivideoita. Selvä. Tehdään deittivideoita sitten. Okei. Jos Anna haluaa, niin etsitään enemmän kumppaneita. Olen 10 V. Ja isoveljeni on lavalla. Näytätkö mukana sun sydämeen? Mulla on iso avain. Tarvitaan tähän tosin vielä yksi ihminen lisää. Tarvitaan, koska ne pitää tehdä parissa. Tuossa mun parit joukot. Eiks deittimutuksiin riitä yksi ihminen, niin kuin ajatellaan? Me tehdään ensin, vedetään kamoista. Sen jälkeen me vaihdamme videoiksi. Sen jälkeen etsitään tosi tarkoituksella. 25 perimä B. Horoskooppi Rapu. Eihän oo kuin Oinas. Minä. Okei. O miinus. Jos joku tarvii verta, niin muuta löytyy. Hän puhuu työasioista. Haluatko tutustua mun rakkauden käsikirjaan? Se on sun kuva statuoita. Sydämen sisällä. Vedetään kamoista ensin. Vedetään kamoista joo. Deittivideoita tarvii ihminen. Elikkä jutun juju on se, että me valmistamme täältä yhden esineen. Kuinka tärkeetä on? Ja sitten siitä keksitään mahdollisimman paljon erilaisia käyttötarkoituksia, jotka eivät ole sen oikeita käyttötarkoituksia. Ja niin kukaan ei tunne mitään mihinkään ruumiinkoloon. Kiitos. Eri käyttötarkoituksia. Mun on pakko vetää tää pois alta, niin me voidaan palkata sieltä sit joku uusi tai jotain, mutta siis... Se tuli Australiasta, meidän pitää hoitaa se kuntoon. Heitääkö se Saimaaseen? Joo. Hei. Au! Sä esitän sulle. Tää on tosi rentouttavaa. Kuten näet, 6 mittaviivaa ja tämä punainen nauha tässä kertoo, kuinka pitkä aseen muodin pitää olla. Se näyttää aseelta vain muodin vuoksi. Se on ihan tuuma. Oi keisarimme! Havekeessar! Voi tuli te salutat! Mä en tosi tiedä, miksi mä tein RuPaul-posen, mutta... Olen aina kaivannut sinua. Mä pyysin iskää tuomaan sen reissun koiveitsen, mutta tää on kyllä vähän liian siihen tarkoitukseen. Kun sä pistät nää pienet imukupit ruukun ohimalle näin, se lukee sun ajatukset 5 sekunnissa ja sit se kuiskaa sen mulle.
Te ette koskaan voi kuvitella, millainen Patagonin jalkoväli on. Lapset, älkää yllättäkö tätä. Pick your game! Rakkauden ja oikeuden puolesta! Tähän olisi sinisellä hammasharja. Mitäs? Mä saan isoja kirjeitä. Mä huomaan sen. Pölistä. Itse asiassa joo, otetaan yksi. Mä voin mennä sivuun, niin voidaan ottaa 2 uutta. Veksäkin sivuun. Joo. Siellä oli se yksi, joka halusi koko aika tänne. Sinä. Te olitte molemmat sellaiset, jotka halusi koko aika tänne. Tulkaa vaan. Te saatte Piton sisarukset pareiksenne. Voi ei. Tää on tämmönen uusi, osoitat missä on jotain niinku myyntitapahtumia, tää kertoo, että missä on Splatoon-kampanja menossa. Osoittaa oikeaan suuntaan vielä ilmeisesti. Sit kun saat tarpeeksi pro, sä pystyt heiteen tätä heittää sun jalkojen välissä, kun pyörittää pää päällä. Kiitos näistä onnitteluista perheen lisäyksen johdosta. On kyllä oudot nää uudet bikinimallit. Aika pieniä ja näistä näkee läpi. Nämä mun lasit on aivan fabulous! Haastan sut kaksintaisteluun. Tämä on siis uusi muuttolaatikko. Kyllä se näyttää repulta, mutta se vetää sisälle 100 litraa kevyesti. Ja kun sisällä on Dragon Baldi, ikuisuuskivi ja oh my, tuossa on Nevermind, tää ei ole myynnissä. I think we found George. Tässä on tää uusi Canonin Combat Machine-kamera. Tässä on... Tässä tulee tosi valokuvia oikeesti. Kaikki haluaa ottaa kuvia ihan kuollisesti. Sopii kriisialueille. Siis on tällainen uusi hieno vaate, tää toimii näkymättömyysviittona. Eikä näe mua. Se on siinä. Olemme täällä murehtimassa rakkaan perheen lisäyksemme poismenoa. Olemme viimein löytäneet kudoksen, joka pystyy ottamaan sisäänsä sateenkaaren. Kyllä se näyttää mielenkiintoiselta, koska sateenkaari ei tule kokonaisuudessaan, mutta saamme siihen vielä jotain järkeä tulevaisuudessa. Tuo on tällainen uusi hieno mikki. Tää toimii oikein hyvin. Kaikki kuulee. Vähän kiertää. Todennäköisesti ei ketään. Ja nyt demonstroimme, kuinka hävitämme tämän vieressä olevan henkilön. Nyt hän on pois. Tänäänkö seuraava? Ei deittivideoita. Antaa mennä. Vaihdetaan tavaroita, että tulkaa tän jälkeen hakee tavaranne pois ja otetaan uusia. Aika ottakas vielä käytetty niitä. Antaa silloin kyllä lentää. Olet varmasti joskus on Mariota. Se ei ole sellainen ruskea juttu, se on tällainen valkoinen juttu. Mä pistän sen tänne. Lennä poika! No. Yes. Jos. Menkää pois. Ne pinkit vai? Tuossa. Tuossa noin. Värisokea, tää niin.
Meillä on tässä aseita, aika no niin, tuolta lisää kamaa. Meillä on seuraavaksi nettivideoita. Kiitos. Meillä on tuolla aseita. Meillä on lisää mangaa. Lisää aseita. Lisää aseita. Wow. Mitä sä kuvittelet? Se sai koskaan Ai jää. Meillä on vaikka mide. Miksi me on tullut purkkaa? Vaikka syödä. Vaikka syödä. Yes. Sitten otetaanko me tänne muutama vai? Vedetäänkö parit ensin itse ja otetaan ihmisiä tänne? Miten ois? Me näytämme esimerkin, elikkä nyt on vuorossa maailman huonoin deittivideo. Minä voin olla ensimmäinen. Heta voi olla ensimmäinen. Eli Heta ottaa jonkin esineen, mistä sen mielestä se keksii jonkun hyvän iskurepliikin. Ja sit se esittää sen, laittaa sen esineen takaisin ja heti kun ihmiset keksii niitä, niin voi tulla tekemään ja mennä takaisin riviin, koska se on järjestystä ja me pidämme siitä ainakin vähän. Valitsen sinut! Onko se mun pelaaja 2? Too soon. Mä halutaan pois lavalta Mä sain hyvän idean noista laseista, mutta mä voin käyttää varmaan mun omiakin. Oh my god, siis ilman mun laseissa näytät vielä paremmalta. Tosin mä puhun sokea, mutta... Niin mikä sun nimi oli? Siis mä oon kuullut, että mä oon kova flirttailemaan, mutta Kävi sä oot tänne päin, koska missä tänne päin? Terveisiä täältä japaninkielisen kokkien alta. Joku sanoo, että saa avata. Mitä täällä on? Toivottavasti ei alusvaatteet. tehdäänkö yhdessä munakas? Okei. Mulla ei mitään taas. Nyt niin tapahtuu ihmisille, jotka jakaa paapapruitin. No. Oh. One day brother. Tän nimi oli Hemmo. Sama käy sulle, jos et lähde mukaan ulos. Sitten otetaanpa vapaaehtoisia. Jata tänne. Ketäs muita ei vielä ollut? Joku meitä vielä ollut. Siellä on joku tuntetava käsi sieltä. Sä oot ollut. Mäkin oot ollut. Sit siellä sininen sieltä soittaa. Soda-lavalle, kyllä. Sitten taitaa riittää. Joo, sitten on niinku. Okei, loistavaa. Kyllä mun keksii. Kyllä sut voisi iskeä. Mä otin just pois mun pinkit lasit. Mä sillä on Jos ei kokonaisena, niin sit palois. Voitaanko yhdessä kokonaisena? Silmiäni usko en. Kuinka teki se? Mä vein vitsi! Älä start. Vittu, eikä sulla ole hekkoa kohtaa. Howdy ho. Voi. Aulet sä mua pukemaan? Riisumaan. Tässä olisi koko mun rakkaus yhdessä paketissa.
3 gigabittiä. Siis tämän mukaan, nyt kun mä pyydän sua ulos, niin sun pitää sanoa joko ei, joo, en tiedä, tai sit, et mennäänkö meille vai teille. Et mikä näistä on? Jos mä oon sun Sasuke, oot sä mun Naruto. Sana aa. Mä toin sulle kukkia! Paita pois. Mulla on tässä muhkea osakesalkku. Mulla on irtonettaviikin ulokkeita. Tehdäänkö yhdessä musiikkia? Kovempaa ensi kerralla. Täällä yhdessä musiikkia! Ei helvetissä! Ei misten! Ei. Olisitko minun jukkini? Antaudu, taamumme itsemme. LA tarkoittaa love always. Käydäänkö vähän lusikoimassa puuroa yhdessä? Ei mulla mitään, jatko. Kyllä mä tiedän, että mä voin olla välillä vähän sekametelisoppa, mutta eikä se onnistu, jos meitä on 2. Se on niinku sit kotiin hella ja tän väliin, et jos niinku kelpaa. Oh god. How's it going, bros? My name's Peppa! Saas mä brofistata sua? Mikä se oli hyvä paikka lopettaa? Kahke kamansa. Kahke kamanne. Ja antakaa poika! Sinne. Papua jousia. Kyllä niin. Surprise, surprise! Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Surprise! Neko! Alright, motherfucker! Mulla on sun uloke. Red line, motherfucker! Lapset! Hell no! Ei oo enää lapsia tän jälkeen. Ei oo! Seuraava. Oisko sit niinku kysymyksiä? Questions. Millaisia kysymyksiä? Only. Matemaattinen merkki nuoli. Okei. Meitä on 3, eli me tarvitaan vielä 5. Eli sieltä Järjestä vielä paljon. Sieltä valkopäitäinen herrasmies. Punapäitäinen herrasmies. Siellä on ihmiset, jotka on lavalla. Sattuu sinä. Tätä on siis surulliselta. Oot sä ollut lavalla? Olen. Okei, sitten. Niin on nää kaikki muutkin. Joo, Kairi oikeastaan tulee ihmeessä. Kuka vielä? Sinä et ole ollut vielä. Montako meitä nyt on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 vielä. Ei, siinä on 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lukiomatikka! Seuraava. Ei, tää oli tää näkymättömyysviikko. Noin meni ihan hyvin. Elikkä Matikka. asettukaa reijät jonoon. Vaihdaanpa paikasta, että sillä on ainakin yksi pitäjä. Joo, ehkä silleen, että Eka tulee tähän näin. Homma jujuhan on siis se, että meidän pitää puhua vain kysymyksillä. Ja tää nyt on vaikka
Elikapa meille aloitus, idea, kohtaus. Sairaala. Sairaala. Ja me saadaan ainoastaan siis vastata kysymyksillä. Ja sitten jos me ei osata vain kysymyksillä vastata, niin sitten yleisön pitää sanoa, että ja sitten vaihtuu. Muuten sit tuossa. Niin, tai sitten kova äänisin niinku henkilö yleisöstä voi olla se. Salatkin vai osaa sinä! Pois! Minun vuoro. Silleen, ulos. Sairaala. No mikäs sulla oli hätänä? Oletteko te hoitaja? No en kyllä tiedä. Thank you. Osaatteko te auttaa minua? En tiedä, osaatko sinä? Ettekö te ole hoitaja? En, mutta voisi se löytyä jostain. Niin osaa. Onko rouva vielä elossa? Kysyttekö te tätä minulta? Oletko sinä se rouva? Oletteko te lääkäri? Okei, anna pois vaan. Anna se olla siinä. Vielä yksi kerran. Kyllä mä vielä jossain kohtaa lipsahdan. Mä oon yleensä tästä tosi huono. Haluatko nähdä todistukseni? Ei. Onko se voimassa oleva? Haluatko tarkistaa? Joo. Voitteko te auttaa minua? Voitteko te kysyä jostain muualta? Keneltä minun pitäisi kysyä? Sellaiselta ihmiseltä, joka näyttää infolta. Ettekö te ole info? Mistä toi nyt? Pitäisi minun tietää. Ei. He's a firebox! Oletteko vielä elossa? Näyttääkin minä kuolleelta. Tarviiko rouva apua? No näyttääkin minä siltä. Onko kaikki hyvin? Pitäisi minun tietää se. Miksi sinun ei pitäisi tietää sitä? Oliko minä sairaalassa? Missä muuallakaan voit olla? Ei se on kysymys. Kenties vaikkapa leikkaussalissa. Leikkaussalissa hanha ei ole mitään. Ettekö tiedä, että leikkaus on jo sairaalassa? Pitäisikö minun tietää se? Missä te kävitte koulunne? Pitäisikö minun tietää sekin? Mitä te oikein teette täällä? Saako pillereitä? Minkälaisia pillereitä haluaisitte? Millaisia teiltä löytyy? Saanko nähdä reseptinne? Missä minä sellaisen näin? Voisitteko etsiä itsellenne lääkärin? Onko se tarpeellista? Ja mitä te kuvittelette? Oletko minä sairas? Haluaisitteko te siis lääkkeitä ilman lääkärin suostumusta? Ehkäpä. Ehkäpä? Saako täältä apua? Näytämmekö me siltä, että me autamme ihmisiä? Näytäkö minä siltä, että minä tarvitsisin apua? No miksi kuvittelisit kysymään, että saako täältä apua? Oletteko te lääkäri? Ei kyllä tiedä. Tuottavi olla. Miksi sinä olet? Jalkaan sattu. En tiedä, miksi olen täällä. En minä voi tiedä, mistä sinä olet. Pääseekö leikkaussaliin? En minä kysy tohtorilta. Saanko täällä pillereitä? Pitäisikö minun antaa teille pillereitä? Saanko täällä vakuutuksia? Miksi sä haluat vakuutuksia sairaalasta? Saanko täällä leikkauksen? Miksi sä haluat leikkauksen? Saanko täällä sukupuolivaihdoksen? Miksi sä haluat sukupuoltasi? Saanko täällä laillista apua? Miksi sinä kuvittelet, että täällä saisi ylipäänsä mitään? Minkä takia täällä ei saa mitään? Sä haluat saada jotain!
Todellakin. Kamala ihminen! Okei, seuraavat ihmiset lavalle. Voitetaan! Älä halus siellä jo viime kerralla. Sinä tulee. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tarvitaan hyppyydettä paljon määrä. Kumpi teistä ei ollut lavalla? Oletko molemmat ollut? Suorinut saat ovi jo niin paljon, että prosessia. Ei ole puhuttu miehelle tuolla taustalla. Mikä skenaario? Missä? Homobaari! Okei! Haluan muistuttaa lapsia keskuudessamme, että toi nainen. 2, 3, 4, 5. Eihän se ole liian huono aihe. Sauna. Julkinen sauna. Julkinen sauna. Samassa saunassa. Mun täytyy nyt ottaa tähän tällainen vähän niinku ohjaajan vapaus, että jos me otetaan niinku tää koni. Konisauna. No vaikka sitten se konisauna. Eikö ole koskaan käynyt ruopekonissa? Onko täällä lämmin? Onko täällä... Onko minä lämmin? En tiedä. Missä sinä sait nuo lehdet? Missä minä en saisi niitä? Myydäänkö niitä konissa? Myytkö sinä niillä? I really hope not. Onko täällä kuuma vai olenko sä vaan minä? Kyllä se sieltä on. Onko siellä sellainen jalkasi? Missä huomasit? Käytätkö keskeusvoidetta? Tuli ja auttaa. Haluatko ottaa selvää, olenko kuuma? Olenko minä kuuma? Haluatko ottaa selvää? Olenko minun hiukseni hyvin? En osaa sanoa, ole selvää. Mitäs Simo? Miten menee? Mitäs itselläs? Oliko konissa hauskaa? Mitäpä luulet? Menikö kosserikki? Kuinka monta kertaa kuulit Jaimiehen huutava? En tiedä, osaankohan edes laskea. Osaankohan? Kysymys. Entä menikö kossi? Olikohan sillä edes niin väliä? No ehkä kai. Voisitko kertoa, onko peruukkini vinossa? Miten päin haluaisit sen olevan? Minusta silti tuntuu, että se on vähän vinossa, voitko auttaa? Ehkäpä. Hetkinen, mulle sitä ei lasketa. Ehkä. Mutta oletko varma, että sinun peruukkisi ei ole vinossa? Olenkohan edes varma, että on minulla perukkia? Voit katsoa peiliin. Missä täällä on peilejä? Totta. Mistäs päin sinä olet? Missäköhän päin minä nyt olen? Etkö muista? No en kyllä muista. Päin jälkeen vaihdetaan. Joo. Missä minä olen? Etkö tiedä? Luulin, että sinä tiedät. Vaihdetaanpas peliä, koska minä kuulin, että meillä alkaa kohta loppua. Onko näin? Kello on taas. Kello on. Kello on. Kello on vaikka mitä? Ihmiskato. Ollaanko me mukaan noin huonoja? Kiitti vaan. Kuinka huono se kuvittelit meidän olevan? Jaa.
Mennäänkö tuo maailman huono ja teidänkin voitaisiin ottaa loput hatussa? Maailman huonoissa voitaisiin vetää itse asiassa ihmisille niitä pelejä, joita ne haluaisi vetää. Täällä oli ainakin yksi yksilöllisesti. Okei. Maailman huonoin. Vedetään maailman huono ja sieltä otetaan tuineita vastaan. Maailman huonoin. Mikä? Uberkuski. Ei vielä, mitä eka? Maailman huonoin idea on siis se, että te heitätte meille maailman huonoin tai mikä? Kohtaaja. Onittaja. Mikä vaan. Ja sitten me tullaan täältä silleen maailman huonoin konettaja sellainen, ei silleen sanoissa, mutta näytellään. Jee! Uudelkaan sieltä me ei voida kirjoittaa mikkiä, koska tätä paljon. Kameramies. Ottakaa hetki. Mikä se oli? Kameramies. Kameramies, maailman huono kameramies. Joo. Sit niinku kädet ylös ja sit se toinen jalka vielä. Joo, pysykää siinä. Vitsi. Joo, hyvä tuli. Aivan huonoa heseenyjä. Ei meillä ole vielä kameramiestä loppuun. En mä kyllä oikeastaan tästä näe mitään, että Siis se on tää roskatorin muotoinen kuva, miksi niinku ottaa kuvat. Just. Ai perhana. maailman huono mikä? Lääkäri. Lääkäri, okei. Meillä on loppu tossa valtaassa. Oikeesti? Ja nyt varovasti, se pitää saada sinne selkänikamien tai voikeelle. Ai se on annettu jalkaa. Minä sulle mitään lääkkeitä rupeen laittaa. Minä olen edes oikein lääkäri. Onko mä huono lääkäri? No onko se kokeillut, että tosi ei vaan tuntuisi niin pahalta? Ota puranaa. Ai sit junat, meillä ihan oikeesti oli tällainen lääkäri. Okei, kerropa sun vuokeista. Joo, toi on täysin tavallista. Joo, hirvipäässä on normaalia. Usko mua, mä oon lukenut lääketieteen. Seuraava maailman huonoin. Hippi, okei! Me taas mennään tänne pimeelle puolelle selvästi. Karu. Lavalla. Mitä? Se on hienoa, että mä oon tämmönen pieni mitätön ja sä olet tollanen Seksikäs. Juuri niin. Hyvä. Menkäämme takahuoneeseen. Mä oon 10 V. Mä oon 32. Ei mä oo huono shippi. On. Wow! You say that! Just wait 20 years. Ei enää tonni. Mä vien tämän mukana nyt. Se karsina tulee jotain mikkiä tässä jaksossa. Huonoin! Mikä? Anime. Jos mä uin tarpeeksi kovaa, niin mä voitan. Naruto! Sasuke! Okei, tässä meni apokalypsi nyt ohi. Ai vampyyrejä, vittu meillä on demoneita. Hei, meillä on tilauksiakin, onko me noitia? Mitä meillä on? En tiedä, sarjaan meni 1 jakso. No se on niin monta sarjaa. Se rough. Me ollaan jaksossa 378. Koska tää niinku alkaa? Loppuideat. Jaksoi on 937 ja ongoing. Otetaan vielä yksi, sit vaihdetaan peliä. Lentoemäntä! Mikä? Lentoemäntä. Lentoemäntä, otetaan jotain koni-aiheesta, me ollaan kodissa. Info, eikö hyvä? Se on ollut viime vuonna. Ei sitten. Otatko itse vaan huono ihminen? Mä rakastan sua. B on
Niin. Me aloitettiin jo. Järjestysmies. Mä olin järjestysmies. Mä olin järjestysmies. Se tähän. Ai kato, toi menee tuolla alas sit. Ihan vaseessa. Otetaan täysarmeijavarustus, ei punaista teippiä, oikeat luorit. Joo, kaikki menee sääntöjen mukaan. Jatkamatta. Siinä menee jännitetty metsästysjousi. Eipä ole minun ongelma. #nääpon. Shots fired. Aina harrastaa seksiä siellä pihalla. No antaa mennä vaan, nyt on kesä. Kyllä ne siellä hakee. Nuoruus kukkii. Vedin kyllä eilen ihan helvetisti viinaa. Nyt en ees näe suoraan. Noi ohjelma pitäisi vetää tuolla niinku koko kansan konissa tuolla 18 aiheisiin. Good job! Koulutaan lapsia. Joo. Hei, meillä on kuulemma alle 5 minuuttia aikaa, niin vedetäänkö vielä vedetään hatusta, niin sit Vedetään meidän toiveita. Vedetään hatusta. Mitä ne toivo vielä sitten oliko? Oliko tää toiveita vai haluaisitko joku peli, missä me ei ole vielä vedetty tai joku peli uudestaan, mitä me ollaan vedetty? Vedetäänkö fast? Nyt on vähän... Vedetäänkö vaan hatusta? Vedetään hatusta. Meillä on... Noniin! Mä sanoin vedä hatusta, et sä sano mitä pitää vetää. Vedä mut hatusta. Mitä voit sanoa vedessä, mutta et puolisostasi? Mistä? Mitä voit sanoa vedessä, mutta et puolisostasi? Vähän rautainen maku. Tuohon on hyvä sukeltaa. Onks sussa lisättyjä lisäaineita? Maistuu kloori. Ai että se on likainen. Tää on myrkyllistä. Miks sä on ruskeeta? Tässä pitäisi olla enemmän D-vitamiinia. Toinen, seuraava. Okei, miksi mä nostan näitä just tällä hetkellä? Ei toi ole sama. Pilaa trippit yhdellä lauseella. Pilaa trippit yhdellä lauseella? Mä harrastan cosplayta. Oi kato, tossa menee mun eksä. Sä näytät ihan mun anime-tyynyltä. Sä kuulostat ihan mun lempiääninäyttelijältä. Eikö se oo kehu? En mä tiedä. Ei sen mielestä ollut. Tuu meille, niin me voidaan pelaa Mario Karttia. Mä pelaan 10 tuntia päivästä. Loli on elämä. Seuraava. Otetaan vielä yksi. Kokkikilpailu Shoppingin Shopping! Mä en rupea strippaa lavalla. Onks meillä siis tosi paljon aikaa? Wow! Kerro kavereillesi kauppaostoslista käyttäen hyväksi vain anime-hahmoja ja piirteitä. Okei, kuunta. Eli me tarvitaan Haru, sit me tarvitaan se Big Kissatyttö ja sit me tarvitaan se Saakuta Mustekalahevo. Okei. Ja wokkipannu. Okei. Yksi Jander puuttuu nalakasissa. Okei. Toi... Ois ihan kiva saada pari hinataa, ei oo minkä marinen, et oranssi käy. Jos ei mustaa löydy, niin oranssi ihan ok. Kyllä me tarvittais yksi keittiöveitsi, mielellään aika iso, mielellään aika mun pituinen, mielellään mielenkiintoisen lisäominaisuuksien kanssa.
Mitäs muuta me tarvitaan? Meillä on vielä 20 minuuttia aikaa. Näin ei, nämä mennään seuraavaan ohjelmaan. Otetaan seuraavassa varmaan. Aamulla katos lavalta. Voidaan ottaa myös ihmisiä lavalle, jos meillä on aikaa. Haluatko vielä? No tule sinne, kun saat se koko ajan viitalla. Mitä voi tehdä kodissa, mutta ei muualla? Joku vielä. Info-asia, joka on tuossa lumijuttuun, se on siirtynyt 3:ksi tuonne Vilisaliin, joka on ihan tuossa niinku auditorion vieressä, että haluaa mennä. Oi vitsi, mun piti puristaa nyt tässä pois. Kello on 14.15. Kello on 14.15. Seuraava ohjelma alkaa auditorion puolella. Mutta on hyvä info. Asioita, joita voit sanoa koirallesi, mutta et vaimollesi. Hyvä poika. Issu! Mitä sä syöt? Mikä sun suussa on? Ota se pois! Mä sanoin sulle, että sä saat käydä vessassa vaan ulkona, et sisällä. Se pilaat mun sohvan. Ei matolle, ei matolle, ei sohvalle, ei sohvalle. Sut pitää leikata. Et sä voi tulla sänkyyn, kun sä oot niin karvanen. Irti postimiehestä, irti postimiehestä! Nouda! Tule tänne! Sä et saa syödä suklaata! Tää on joku toinen koira siellä nylkyttää se. Älä syö sitä kakkaa. Itse joka suunnasta. Itse voi vitsiä. Ole lähetä. Varokaa, se voi purra. Joo, se on vielä niin nuori, niin sitä pitää kouluttaa. Ei se vaan näyttää ilkeältä, ei se oikeesti tee mitään. Joo, voi olla vähän ongelma, kun toi vauva on tulossa, niin sut pitää antaa pois. Kylläkin kuolta. Mennäänkö seuraavaan? Joo! Maailman tyhmin One Punch Man -sankari. Ei pääse oikeassa sarjassa paljon pidemmälle. Se olen minä, käytetty kalsarimies. Ei mennä sieltä. Olen kuukiilo. Taitoni syödä juustoa. Ei saita mahua. Ai jaa, mä kuulin sen vaan. Okei, jatketaan. Joo, eteenpäin vaan. Se olen minä, jauhomies. Pulveroin teidät jauhoihin. Toivottavasti ette ole keliaakikkoja. Olen minä, jauhomies. Se ei kannata. Se olen minä, jurinainen ja jaoimies. On teidän viholliseni. Minulla on matto. Se olen minä, paranoja. Oli tuijotusta! Olen kapteeni bipolaarinen ja haluan pois täältä. Jos nyt voit lopettaa. Älä talla sitä kalaa. Talla sitä. Lopeta nyt kalaa. Kärpäsen ajatuksia. On hyvä kakkaa. Tässä.
Kiitos, päivälehti. Odotan millisekuntia, nostaa käteensä lehti kädessä ja nyt! Ei, älä mene kouluun! En mä voi pitää. Voi. Nyt vähän väsyttää. Onko nyt tammikuu? Mitä mä teen hereillä? Voi helvetti, mä jäin ikkunoiden väliin. Karkkia. Hei, täällä on joku luola. Asioita, joita Batman-fani ei koskaan sano. Voit mä aloittaa. Jokeri oli aina parempi! Mä tykkään Marvelista. Hyvä, että ne vanhemmat kuoli! Spoilers. Jane Wayne on aika Mielessä. Ei oo enää. Mä tykkään siitä, kun se siinä elokuvassa... Ei se tällä tavalla kuvassa! Siitä Peilin puheesta siitä Dark Knight-elokuvasta sai kyllä tosi paljon selvää. Mun mielestä Batman elokuvat on parempia kuin sarjakuvat. En oo edes Batman-fani. 60-luvulla kaikki oli parempi. Leffat oli parempi kuin animaatio. Yeah, I said it! Mitkä animaatiot? Uudet vai vanhat? Vanhat. Eikö se Batman ollut se, joka tekee näin? Sitä voit sanoa animessa, mutta et oikeassa elämässä. Yssäys on yssävyyttä. Allu! Kassonomi ulos! Toista oikeesti elämässä. Aamen! Meillä ei tapahdu mitään. Jokainen jatkaa joskus kokeilua. Joo, tervetuloa tänne luennolle. Joo, jos on kysyttävää, niin siinä se viherpäinen, violettipää ja siniset hiukset ja... Sinä ikkunarivissä toisiksi viimeisenä, niin sun piti minä pelastaa maailman jo 3 tuntia sitten. Mulla on luonnollisesti siniset hiukset. Kyllä lapsi voi lähettää 10-vuotiaana maailmalle pienen viljeläinen kanssa. Siis kyllä tässä voi ihan hyvin hypätä alas täältä parvekkeelta, eikä mua satu edes. Kai se pitää sanoa. Jiggle-physics. Ne on luonnolliset. No, mitäs mun haareille tänään kuuluu? Kamekin Kevin uusi räppialbumi. Kamekin Kevin uusi räppialbumi. Toki on koulun päähenkilö. Ei tarvii räpätä, voi vaan sanoa nimen. Jos... Tiedätkö te? Mä haluaisin vaihtaa ihmisiä sellaiset, jotka tietää, kuka nimen on. Me tiedän. No sä voit kysyä täällä. Tuolla on yksi. Siinä on seuraava. Tulkaa te 2. El hei tänne näin. 2 ihmistä, jotka ei tiedä, kuka Kanilikon on, niin lähtekää. Yes. Allu lähti, ei mitään. Ei se mitään, se on kadonnut tässä pari kertaa. Bipolaarista musiikkia. Tulossa kohta 2:30. Onko joku tehnyt jo 8-Mile-levyn? Okei. Kannibaalin päiväkirja. 1007. Tuhatjalkaiset. I
killed a lot of people. And I don't know if I'm sorry. I didn't eat. Seuraava revy on Pinpop-kolpeereita. Kutsu illalliselle. Sinä olet ruoka. Se on viinin väristä. Otetaan vielä yksi, kun meillä on enää 5 minuuttia aikaa. Asiat, joita kossaan suusta ei koskaan kuule. Asioita, joita kossaajan suusta ei koskaan kuule. Ei se Jesari mitään tee. Mä vihaan mun kossia. Koniin on 2 kuukautta ja mun puku on valmis. Mitä toi on mun joka koni? Mä lainasin tän mun kaverilta. Ja perukkiinhan minä en koske. Oho, onhan meillä rahaa jäljellä. En aio ostaa yhtään pokia tai ramonea. Mun kankaat on täydellisen väriset. Kato, siitä tuli just reittikuvan näköinen. Se istuu täydellisesti. Vaihdetaanko? 3 hyvää syytä olla täällä. Okei, 3 hyvää syytä. Tänne! No niin, 3 hyvää syytä. 4 hyvää syytä. 5. 6. 1 huono syy. 7. Päästikää mut pois. Päästikää mut pois. 3 hyvää syytä olla täällä. Annetaan yhden sen jälkeen. Animekonissa vai? Otetaan 3 hyvää syytä olla animekonissa, otetaan siihen, koska se on hyvä, koska me ollaan animekonissa. Vedetään animesta! 3 minuuttia. 3 minsaa jäljellä. Se oli mainos. Mainos loppu. Me yövytään veturitalleella. Link. Se pornografianurkka. Free food! Green Roomissa on ilmasta ruokaa meille. Hashtag hae ohjelma vastaan. Mainos loppu. Sponsoroitu mainos Aimekonilta köhkö. Saadaanko tästä nyt huomautus joltain mainoksen, tiiäks, etsältä videolta? Mä tiedän. Oliko se sitä olla täällä? Varmaan minuutin jäljellä. 2. Yes! Mikä syytä olla täällä? Miksi me ollaan täällä? Viimeiset myötin. Katsotaan. Maailmanlopun weapon of choice. Anime edition. Mulla on ihan vitun iso miekka. Kyllä sillä noita zombeja kuolee, kun tarpeeksi heiluttaa. In the name of the moon, I punish you! Oliko se siinä? Eikä se oli siinä. Se ei ollut mun siellä. Ei tää poliistakin olla meille. Me sanomme kiitos. Palautetta saa antaa. Konvalla de cosplay, Anna Pandari cosplay ja Toivoa Allu. Sienillä on lähtö esittää. Täytyy korjata pancake cosplay.